Morjesta ja tervetuloa uuden tahkoilun pariin Dextan kanssa. Ja Heavy Rain, koska tottahan tääkin on oltava pelailuna, koska on myös Detroit, Become Human ja Beyond Two Souls. Eli Quantic Dreamin peli aikaisempi kuin nämä edellä mainitut kaksi peliä. En edes muista, minä vuonna tämä on julkaistu. Heittäisin hatusta 2008, mutta voin olla kyllä väärässä. Mutta siitä mä tykkään näissä peleissä. Täällä on tää valikkokieli ja tekstityskieli suomeksi. Se on ihan jees. Mitäs muuta mä nyt kertoisin tästä pelistä? Niin, mä olen siis jo pelannut tän aikaisemminkin kertaalleen. Muistaakseni vaan kerran. Pelailuja on kattellut. Ehkä muutaman sillä ohi mennen. Ja näin, eli tuttu peli on. Ja katsotaan, haluanko mä pitää, tää on myös valintapainoinen peli, eli haluanko mä pitää ne samat valinnat, mitä aina ennenkin on ollut. Tai siis sen kerran. Grafiikoissa nyt ei sen kummempia. Tää nyt menee ihan omalla painollansa. Mä nyt nää näyttää läpi. Koska mulla tämmönen tapa nyt nykyään on, että näitä pitää näytellä. Ei niistä sen enempää. Ja eikä siinä. Otetaan uusi tarina. Mä saan vissiin valita tason, millä mä pelaan. Vai enkö? Joo, kyllä. Ai en saa, okei. Okay. Wake up, man. Aha, no niin. Ylös sieltä. Tuo tosi kyseessä. Herää pahvi, siis piti sanomani. Niin, ja se vaikeustaso itse asiassa, sen sai valita, tuli tos mieleen, että sen sai valita tuolla päävalikossa ainakin. Kai sen tässäkin saisi, juu, saisi, näytetään se nopeasti. Pelaan videopelejä hyvin usein. No, ainakin tarpeeksi usein. Joten sillä mennään. No niin, sitten. Mennään tonne noin. Tuulettaa munat. Tuohon noin, niin naapurit saa katsella. Okei, me on itse asiassa ihan hyvä pensasaita, eli täällä naapurit varmaan nääkään mitä. Ihan kivan näköinen lukaali, ettei siinä. Aha. Ehkä mä en näistä ohjauskomennoista tässä pelissä niin välitä, mutta katsotaan. Katsotaan. Oliko asia näin? Pääsis mä täältä? Päästä suhisimme. Lapsusten huone. Kaksi sänkyä siellä ainakin oli. Niin, kuteet niskaa. Jaha, ei käy. Voit koska tahansa kuunnella pelaamasi hamon ajatuksia pitämällä oikeaa hiirenpainiketta painettuna. Ah, mä luulen, että se niinku sanookin jotain. Suihku. I better take a shower and get dressed before I go downstairs. No, ollaanpa siellä kaavoihin kangistuneita. Ilmeisesti mä en saa vaihdettua kuvakulmaa. Gone shopping. I'll pick the kids up from school at lunchtime and then I'll come home to get things ready for Jason's birthday party. Don't work too hard. I love you. Love you too, babe. Okei. Okay. Siis koko talo on meidän. Lintuja. Tää on lintu. Mä en oo kyllä koskaan tajunnut, että mitä hienoa on siinä, että sun on lintu lemmikkinä. Kun se on koira tai kissa, ei mitään muuta.
Ahaa, no niin. Tässä näkee vähän pallerolla. Suoritus vaatii hyvää ajatusta. Panna näppäitä heti, kun se kuvake ilmestyy ruudulle. Voi peris. A. E. S. Lue. A. D. Apua. Vittu, sehän meni. Pistetään pois. Täällä pelit pedattu. Siistiä. No aika huonosti oli nyt kyllä. Lapset tulee kotiin, niin pistetään ne töihin. Et kyllä mistäs me nyt tultiin? Tuolta me tultiin, mutta mennäs tänne. What is this place? Oh! Pestää hampaat. Ees Pepsodentti joo. Mitä? Pidä sekä vasenta että oikeana päätä painut. Okei, joo. Niin, anna tulla niin, että ikönet vuotaa, saakeli. Vasta silloinhan tietää pessänsä hampaat kunnolla, kun ikönet vuotaa. Vai kertoko se ien tulehduksesta, en ole varma. Oho, mitä pitää painaa? Katoin justiin se kameraa, tuli teksti. Jaha, eikö taisi päästä vaan irti liian aikaisin. Mitäs? Katapa itteäs. Oikein syvälle sieluun. Kaveri näyttää kyllä niin tyytyväiseltä itsensä, että taas kuule vähän partoa. Ai ai saatana! Niin, mitä liike oli liian nopea, tein liike hitaasti hiirellä pitäen vasen näppäin painettuna. No! Kuinka hitaasti tämä oikein pitää tehdä? No... No... Älä nyt viitti, siis... Multa tää oli herkkä hiiri taas. Come on. Ihan on senssi, kuulkaas nyt semmosella tasolla, että terve. Oi, selvittiinhän me sit. Tehdään se tämmönen pieni juttu. Ohjauskomennot. No en mä nyt näillä mitään, että mä haluun. Ehkä sitä suhteessa ääni, grafiikka. En tiiä, koitaan nyt selvitä tää jakso sitten. Tää jakso näin. Tarkastele mahdollisuus toimintua kääntämällä päätäsi. No, sinne vaan pesulle. Ihan kivan näköinen suihku on kyllä kaverilla, että ei siinä. Onhan mulla tietenkin parempi. Mä haluaisin kyllä tommosen justi suihkuun, mikä on tuonne kattoon asennettu. Tai en tiedä haluaisin, kun kyllä mä niin tottunut on tähän perinteiseen suihkuun tää kädessäkin saa pitää. Ai hinkka on oikein kunnollainen. Jaha. Kaveri heitti pyyhkeen tosta vaan lattialle vai? Onhan nyt melkoista. Hei mitä, paina kontrolli. No eipä kyllä kauhean paljon vaihtunut. Aha. Tää oltais tietysti voitu tehdä ennenkin suihkuu, mutta ei siinä. Noin, sieltä ravistaret kunnolla. Vedetäänpä nyt. Eikä mennä peseen käsiin, noin mennään peseen kädet. Saadaan pestä kädet. Ajaha ei. Meillä päin ei käsiä pestä sen jälkeen, kun käy akusella. Hetkone, tuo lastenhuone oli siellä. Hei, mennäs pukeen ne. Ani.
herätys. Nothing like a refreshing shower. I almost feel awake. Mitä? Vaatteet? I'm as clean as a whistle. Time to get dressed. No niin, mennään vetää. Nyt ne kuteet. Ahaa, mitäs täällä? Oi että, kaverilla on kyllä onnellinen elämä. Saadaanko me valita, mitä me puetaan? Ei näköjään. Katsotaan, kaverilla on vaan tietyt vaatteet, mitä se aina käyttääkin. Farkut ja... No, ihan kiva huoliteltu ulkonäkö. Siinä. No niin, mitäs me sitten? I've got some time before Grace and the kids get back. Better get some work done. Okei. Mennään tekemään duunia sitten. Täällä on ollut bileet. Ai nyt täällä ei ole mitään ajatuksia edes. Hahmo ajatukset muuttua tilanteen mukaan. Pidä ajatuksia tarkasti silmään. No nyt. Nice day outside. Maybe I could squeeze in a little garden time. Noinkohan. Eikö pitänyt töitä tehdä? No niin, ja kato. Äpä rupeaa leikkimään. Ihan siisti, mullakin oli tommonen pienen. Oliks, hetkone. Mitäs tää nyt? En mä kyllä tänne puolelle halunnut mennä, mutta... Tulihan katsottu. Mennään sinne puutarhaan nyt. Oi, onks täällä... Ai, katos. I'm thirsty. Should be some orange juice in the fridge. Mennään sittenkin hakea appelsiinimehua mieluummin. Jos on, niin otan kaleja. Toi vähän epäillä. No ei, se olis siellä itseasiassa ollut kyllä näköjään kaljaa. No mitä? Mutta melkoiset nää kontrollit kyllä. No. Ota sitä. Niin, do it. Perkele. No niin, älä nyt siihen mehuun tukkeen. Mä teen liian nopeasti nämä liikkeet selkeästikin. Ja, mitäs täältä? Kahvia. On kyllä pelit ja vehkeet. No niin, koitas ottaa nyt sitten hörppyä siitä, niin... Hyvä. Ehkä mä rupean pikkuhiljaa sittenkin oppimaan. It's almost lunchtime. Grace and the kids will be back any minute. Älä nyt. Ei ne voi tulla vielä takaisin. Mä en oo käynyt edes vielä siellä täällä näin justiinsa. Mistä mä pääsen? No ei tämä nyt olisi se tämä. Ovi auki. No niin, ulos vaan. Ei kun ulos nyt. Jaha, täällä on jätetty lelutkin. Lelutkin pitkin poikki. Aha, no niin, katos kaveria. Ihan turha kaveri. Mitäs muuta me ajatellaan? Synttäret. I hope Grace found a present for Jason's birthday. How about some music? Maybe there's something on TV. I could just relax on the couch until Grace and the kids come back. No ei, kun sä hyppäät siihen nurmikolle nyt makaamaan ja oot siinä. Grace ja lapset tulee takaisin ja katsovat, mitä vittua toi isi nyt tekee tossa. Onko se taas kännissä? Sammunut pihalle. Ei täällä mitään muuta. Ehkä mennään tuonne... Mennään tänne, pääsis mä tänne. Aha. Kuvakulmat on kyllä... Erittäin uniikit.
pikkasen hankala jotenkin. Eks mä nyt pääsis? En. Nyt kuulosti siltä, että joku ajoi pihaankin. Jos se nyt tulee, niin ei voi mitään. Sinne menee sakeli. Oho. Sehän liiteli muuta tosi nätisti. Noniin, mennään nyt sisälle. Loppuu tää leikkiminen. Jaha. No niin, sieltä nyt tuli. En kerennyt tekee töitä. Olin leikkimässä. Hey, take it easy. You're gonna knock me over. So this is your big day, huh? Am I grown up now? 10 years old. That's not exactly grown up, but you're getting there. Now, can I drive your car? And I think you're gonna have to wait a little while for that. Ethan, can you please help me? I'm coming. Totta kai, annapa tänne ne ostokset. Noin, little kiss. Noin, tää hoituu. Hyvä. They've been so excited since this morning. I could hardly keep them in line in the supermarket. How's your day been? Managed to get any work done? Not really. I tried, but I didn't really nail it. I hope I get inspired because we're supposed to be presenting the plans to the client next month. Oh, I've got a billion things to do. It'll never be ready before Jason's pals arrive. Can you please help me? There should be plates in the living room cupboard. Yeah, huh? No problem, leave it to me. Sori, mä olin häkeltynyt sun kauneudestasi. Mitähän sä halusit? Mä syön nyt tässä vähän näitä ensin. Noni, jotain lautasia se nyt halus. Mistäs mä... Hey, Ethan, I thought I asked you to take care of the plates. Aha, no niin. They're in the living room cupboard, right? Yeah, they haven't moved since last time I asked. Siinä rupee heti avioon, niin nyt rakoile. Give it a big tug. No kohan mä nyt tiedän, mä asun täällä. Don't worry, I wouldn't want to be responsible for a diplomatic incident with your mother. Okay, no niin. Oi! Hey, Ethan, you said you were going to be careful. I'm sorry, I'll be more gentle. No sorry. No voi helkatti nyt oikeasti, ei tässä ole mitään järkeä. Mä joudun oikeasti tehdä tältä, kun tällaisessa hidasta tuossa elokuvassa. Ei! Surkuhupassa, miksi sä nyt nostit sen takaisin? Noin. Tarviiko alkoittaa säätää noita sitten seuraavaa kertaa varten? Kannattaa katso. No niin, siellä jätkät vetää. Ne saa nyt leikkiä keskenänsä muu. Vähän hommat kesken täällä. Mä en oo kattoo tätä koko paikkaa vielä. Tää arkkitehti hommia tää nyt sitä duunailee. Tää on toki kriipi kyllä tää kaveri. Mä jollainkaan ymmärrä tän onnellisuutta. Mitäs? I think I'll go outside and play with the kids. No mäpä sen ajattelekaan sillä tavalla kuule. Sinähän et kerro mulle peli mitä mä teen. Musiikkia. Mitäs vaimo tykkää? Siinä lähti copyright claim taas YouTubessa. Jö. Yeah. Pitäisikö käydä kattoo vähän meidän duunijuttuja? Ei laita tuota TVtä nyt päälle, kun meillä on musiikitkin. Meillä ei ole mitään ajatuksia. Vaimo saa tehdä ruokaa. Mies menee tekemään töitä. No jaha, se mies nousi ylös saman tien, ei työt maistunutkaan. Mä en päässyt tekemään niitä ihan oikeasti siihen. Sä
sieltä kuule kynä käteen, sitten rupeat vetelee noin lähtee. Nyt saa vetää vähän ronskimminkin. Noin. Sieltä se luovuus iski, kun tuli perhe koti. Kivahan tässä on kattella, kun lapset leikkii siellä ja ui mitä. Kaikki hyvin, voi vittu mitä mä oikein duunailen. Mä painoin. Joo. Tää on oikein keskitty, että. Ei mitään. Oho. Saas mä tehtyä lisää. Mä väritän sen vielä. No. Oi saakeli nyt. No, ei tää nyt voi pitää paikkansa. Hei nyt oikeesti. Mä joudun muuten mennä päävalikkoon. Tai johonkin säätään tätä mun hiiren senssi. Tähän sairasta, että kuinka hitaasti tää pitää tehdä. Häh? Mä näen jo, että tässä pelissä mulla tulee paljon ongelmia tän kanssa. Tän kontrolli. Eiks mä just tehnyt tän uudestaan? Noni. Jes. Nyt saatiin hommaa eteenpäin niin pirusti, että lopetetaan. Mitäs se vaimo? Siellä se. Mennään suutelemaan sen niska. Naiset tykkää se semmosesta kaulasuudelmista. Nyt lähtee. Ethan. I don't know if I've already told you this, Savannah. I find you very attractive. You're not so bad yourself, Mr. Mars. Yeah. Tullun kaulasuudella, mutta kyllä tääkin käy. Hei, lapset on kotona nyt. Rauhoitukaa. I know what's on your mind, Ethan. But now is not the right time for it. Shame. I've really got to focus on this party. We'll continue this little conversation later. Se on sitten parempi kans autetaan sitä. Can I do anything to help? No thanks. I should be able to manage. Naja. When are Jason's friends coming? Oh, about 2 p.m. Oh god, I hope I'll be able to keep the situation under control. Not like last year. Jason looks happy. Yeah, it's hard to believe he's 10 years old today. It seems like only yesterday we were flirting in high school. We're getting old, Ethan. No, älähän nyt. Meillä on vielä elämä edessä. Did you find the present for Jason? Yeah, I picked it up from the store this morning. Oh, we were lucky. It was the last one in stock. Okay, nice. She's more goddamn beautiful with every passing day. Se pitää paikkansa. Mennään uudelleen. No ei kai. Okei, pitäisikö me mennä lasten kanssa leikkimään nyt sitten. On työtä tehty ja vaimo pidetty tyytyväisenä ja. Antakas pojat miakka tänne.